kyselinkin vähän, mutta mitenkäs ne jouluherkut, miltäs ne syöt? Ja eikä mitään minulle ole jäänyt vaan. Voi hyvänen aika. Minulla olisi täällä pieni tehtävä. Nimittäin olen pihalla on vielä 6 jäljellä ja eihän sitä nyt passaa tänne jättää koko kevääksi. Tippuu kohta kaikki neulasetkin siitä, niin autatteko, jos viedään se pois? Joo. Hyvä. Tulkaas, tulkaas. Niin. On tiukasta. Pois. Mutta ensi vuonna hän saa tuolla loistavan. Ei voi toivo pettää. Tänne päin vaan jäädä. Aika moista. Niin, onkas kaikki tulleet pihalle? Nythän te näettekin sitten suuren spektaakkelin tässä lopuksi. Vähän voimia, niin esittelen tietenkin tässä. Kultiho heilautetaan aidan yli näin helposti. Menkää vaan kauemmaksi pienemmät, että se on. Mennään nämä. Voi! Voi että, nyt se hei. Oho! Ei oo mulla. Ei vähän huono tämä, en minä lähde. Katot. Nää vähän penneeni tässä aluksi. Ei kovemmaa. No! Noniin. Joulu lähti. Tule tänne. Tiedättekö te nyt sitten mitä? No niin, nyt se joulu lähti. Seuraavaksi pitäisi tehdä. Nyt te. Muistatte opiskella ahkerasti. Aikuiset tekee töitä. Ja pienimmät muistaa totella siellä kotona. Ja eipä aikaakaan, kun on jo sitten laskiainen ja pääsette laskiaispullien syömään ja uusi juhla on jo ihan ovella. Ei mitään hätää. Mutta mä nyt minä lähden vähän tuonne lepäilemään. Toivotan oikein mukavia härkäviikkoja kaikille. Tiedättekö te mitä ne tarkoittaa? Mitä härkäviikot tarkoittaa? On kuule arkiviikot alkaa nyt sitten. Sitä se tarkoittaa. No niin. Kiitoksia vaan kaikille tästä, että heititte minun kanssa vähän puusta ja nyt sitten oikein mukavaa arjen alkua.